Hei! Tämä on aikuisohjauksen koordinaatioprojektin tuottama podcast-lähetys monimuotoisen ohjauksen foorumista Tampereella 16.10.2012. Ja minä olen projektisuunnittelija Toni Laajalahti. Ja seuraavaksi keskustelemme maahanmuuttajille suunnatusta alkuvaiheen koulutuksesta ja ohjauspalveluista. Ja meillä vieraana on Jyväskylän Palapeli 2-projektista projektityöntekijä Paul Abbey. Terve. Mikä on Palapeli 2-projekti? No, Palapeli 2-projekti on maahanmuuttajien alkuvaiheen projekti, joka on tarkoitettu maahanmuuttajille heidän alkuvaiheensa. Ketkä projektia toteuttavat? Tällä hetkellä meillä on 9 henkilöä, jotka työskentelemme siellä Palapelissa. Meillä on suomen kielen opettaja 2 niistä. Meillä on ohjauspalvelu, meidän oma ohjauspalvelut, ja siellä on 2 ihmistä. Ja siitä yksi on psykologi ja toinen on työelämä. Mitä voisin sanoa? Mitkä on hänen nimike? En muista, mutta se hoitaa ne työelämän asiaa. Ja sitten meillä on 3 projektin työntekijää ja projektiassistentti ja projektipäällikkö. Mistä projektin nimi tulee? Mielenkiintoinen. En oikeastaan tiedä, mutta mä arvelen, että kotoutumis kuuluu se on vähän monimutkainen, niin voisi kuvitella, että se on ne paloja, jotka tulee yhteen, siksi on palapeli. Projekti on toiminut vuodesta 2001 lähtien. Miten projektin toiminta on muuttunut näiden vuosien aikana? Joo, alussa itse olen maahanmuuttaja, itse olen käynyt palapelissä, kun mä tulin Suomen 2001 ja 2002 olin palapelissä. Tuolloin oli tarjottu suomen kielen opetusta ja vähän ATK:sta, tietotekniikasta. Mutta matkan varrella tuli ohjauspalvelut ja se tuli vuonna 2008 mukana toimintaan. Ja ohjauspalvelut on tarkoitettu kaikille alueellisille maahanmuuttajille. Ei ole vain ne palapelilaisille, se on kaikille tarkoitettu. Ja myös ohjauspalveluiden tavoite on se, että se on pitkäjänteinen ohjausta koko elämässä Suomessa. Ja se tuli vuonna 2008 ja sitten 2009 tuli meidän alkuvaihe ohjausta, ryhmäohjausta, joka on toteutunut omalla kielellä tai toisella ymmärtävällä kielellä. Senkin tulee mukana 2009 ja sitten viime vuonna tuli uusi kotoutumislaki ja se vaati alkukartoitus. Ja mun pitää sanoa, että me Palapelissa yritetään vaikka 2 vuotta ennen laki tuli voimaan meidän oma maali. Ja nyt sen maali tuli mukana 2011 mukana. Projekti toimii Jyväskylässä. Oletetaan, että joku haluaa kehittää vastaavaa alkuvaiheen koulutustoimintaa muualla Suomessa. Millaisia ja mitkä ovat keskeisimpiä neuvoja, joita haluaisit antaa? No, minusta palapeli toimi hirveän hyvin. Ja siksi se toimi hirveän hyvin on se, että ne toimenpiteet keskittyy samalla paikalla. Se on samassa talossa, missä ne kaikki toimivat. Ja kotoutumis minusta vaatii, tai jo se vaatii vähän luottamusta. Ja jos ihmiset voi luota tietoa, jotka he saavat, se on helpompi toimia sen mukaista. Niin tuo luottamusrakentaminen on todella tärkeä. Ja meillä on sellainen
vahvuus, että ne kaikki toimenpiteet alkukartoitus heti maan tulon jälkeen. Sitten ne nollatason kielen koulutus, joka on se viimeinen osa, joka palapeli tarjoaa, sekä ne ohjauspalvelut ja alkuvaihe, kaikki toimivat samassa talossa. Niin se on yksi vinkki, joka mä voin antaa muille, että yritetään, että kaikki keskittyä samalla paikalla, niin että ne uusille ihmisille, se on tuttu kasvot, jotka käsitellään ja hoitaa heidän asiat. Se voi auttaa minusta. Miten maahanmuuttajien ohjauspalvelut Suomessa yleensä ottaen toimivat? No, se on vaikea sanoa muualla. Mutta mitä mä oon huomannut, kun mä oon mennyt jonnekin, on se, että muualla on enemmän neuvontapisteet, missä minne ihmiset tulevat ja haluavat tietoa ja heti saavat tietoa ja sitten he menevät sinne, vaikka jos joku tulee ja sanoo, että haluan vaihto-osoite, mitä pitää tehdä, joku voi ohjata sen maistraatin, että menkää maistraatiin. Se on enemmän neuvontapiste. Mutta meillä on ohjauspalvelut, jotka oikeasti tehdä yhdessä maahanmuuttajien kanssa jonkunlainen suunnitelma. Ja jos tulee mitään esteitä tai mitään tiellä, voi tulla, kanava on aina auki. Ja voi tulla puhua ja keskustelua siitä. Niin sellainen pitkäjänteinen ohjausta, mä en vielä kuullut Suomessa siitä. Mä en tiedä, jos Jyväskylässä palapelissä on ainut paikka, missä voi löytää. Se tuntuu se, että ehkä se on ainulaitinen ohjauspalvelu, meidän malli. Mistä löytyy lisää tietoa Palapeli 2-projektista? Voi löytyä nettissä semmoinen sivu kuin www.palapeli2.fi. Kiitoksia paljon. Kiitoksia.